Tervehdys kaikki YouTube-läiset. Se on tänään jännä viikko. Semmoista taas, että huomenna kutsun jälleen on the road. Eli teema lähtisinkö. Ja nyt tämmönen vähän popperoll-mainen laulun luritus, eli lähtisinkö se jälleen on the roadille? Suomen tiet taas kutsuu, Volvon kanssa taas ajelen. Down, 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 kohteeksi otan tahkoon. Ja Kuopioon. Eli tahkolle taas mennään. Se tahko on kiva paikka. Se on mun yksi lemppari laskettelupaikkoja. Ja myöskin se, tämmönen niinku Savossa niinku sielun lepää. Että ei mitään Etelä-Suomea vastaan. Ja että se on automatkailuun kivaa. Joo, aina säännöllisen väliajoin. Ja nytten taas pääsee tekemään mielipuuhansa. Toinen asia, mitä mä oon tässä nyt vähän niin kuin miettinyt ja funtsinut ja ajatellut, että olisi kiva, jos pääsisi taas työnmakuun. Eli töitä, töitä, töitä. Eli haluaisin päästä takaisin töihin. Tämmöinen kiinteistönhoitaja, puistopuutarhuri, B-kortin omaava kaveri ja Loviisassa asuva, mutta olen myös valmis muuttamaan töiden perässä vaikka Helsinkiin. Eli nytten sinä työnantaja tai firma tai jopa Kuningas MTV3 tai Radio Nova, ottakaa minut töihin, sillä olen hyvä kaveri työhön kuin työhön ja opin hyvällä ohjeistuksella. And my lovely Spain's watch, watching people. I love Spain too and I'm Spain lover. I love Spain. I like Latino feeling and Latino music, and I'm searching a work, and if Spain or United States watcher or Sweden or Switzerland, whole Europe, take me to work. I need work. I need something to do. And this is hello, and I say to you, hello Europe, this is Loviisa calling, and I need something to do with my hands. So take me on back to work if you wanna have a good worker. And bye bye.